Selvä, kiitos paljon. Ja kyllä, tervehdys taas uudestaan. Jos ei aamupäivässä ollut, niin olin heti silloin 9 jälkeen puhumassa meidän pelikasvatuskurssista Pokealta, mitä teen siis päivätyökseni. Mutta mä oon tässä muutama vuosi sitten jotenkin innostunut tästä pelikasvatuksesta ja todennut, että se on se mun paikkani ja tarkoitukseni elämässä. Ja mä nyt teen sitä ehkä niin monelta saralta, kun mä mahdollisesti vaan pystyn. Joten olen mukana nykyään myös Female Gaming Finlandin toiminnassa. Ja itse tulin siis toimintaan mukaan viime kesänä, oli Assemblyt, lähdin sinne vapaaehtoiseksi, että hetken aikaa ollut pyörinyt siellä niiden Discordissa, mutta siitä lähdin mukaan, ja sitten marraskuussa oli vuosikokous, hallituksen kokous, ja siinä valittiin uutta hallitusta, niin lähdin hallitukseen mukaan, niin sitä kautta nytten tässä innokkaana näin mahdollisuuden kertoa uusista tuulista, niin tulin ehdottomasti mukaan, ja haluan saada meidän yhdistykselle näkyvyyttä. Eli Female Gaming Finland on nyt tämmöinen niin kuin naisille ja sukupuolivähemmistöille suunnattu videopeliyhteisö. Eli me halutaan parantaa tavallaan sitä naisten ja sukupuolivähemmistöjen asemaa siinä, koska varmaan kaikki, jotka täällä on mukana puhumassa ja kuulemassa, niin on tietoisia siitä, että vielä se vähän erilainen asema siellä pelimaailmassa, niin se herättää heti mielipiteitä ihmisistä. Ja etteikö siis se aina se perusklassinen, että netti ja pelimaailma on kaikille vähän ikävä, mikä on toisinaan totta, mutta naisten näkökulmasta se muuttuu hyvin erilaiseksi hyvin helposti. Se menee paljon henkilökohtaisuuksiin paljon enemmän, se on paljon seksuaalissävytteisempää ja sitä joutuu kuulemaan eri tavalla, niin sitä kautta sitten tuossa meidän puheenjohtajatoimina Marianne Määttä ja muutamien ystäviensä kanssa totesi, että miksi, että onko naisilla tämmöistä Suomessa niin kuin pelaajanaisilla kunnon yhdistystä, mitä kautta he voi tavallaan niin kuin tutustua enemmän toisiinsa ja niin kuin löytää niitä niin kuin tiettyjä pelikavereita ja kaikkea muuta vastaavaa, niin perustivat sitten tämmöisen Female Gaming Finlandin, että löytyisi tavallaan semmoinen yksi paikka, mitä kautta tavallaan niin kuin voidaan viedä tätä asiaa enemmän esille, että koska selvästi halutaan sitä muutosta, mutta jotenkin ei ollut ehkä semmoista tahoa, joka veisi sitä asiaa eteenpäin kunnolla. Niin nyt me haluttaisiin olla tavallaan se taho, mikä sitten voi niinku oikeasti antaa mielipiteitä asioihin, ja jonka taakse tavallaan iso joukko ihmisiä voi sitten kasaantua. Ja varsinainen yhdistys on perustettu mun mielestä 2019, jos en ole väärässä, ja ajankohtaisesti just siihen korona-alkuun, joten me ollaan vielä hyvin uusi yhdistys, ja me ollaan vielä hyvin uusi tämmössä niin kuin live-tapahtumissa. Eli meillä on Discord ollut nytten olemassa, ja se on mun mielestä ihanan pieni ja aktiivinen, että meillä on noin käyttäjiä semmoinen 500 siellä, mutta siellä on jotenkin tosi, tosi ihana henki, mä oon tykännyt siitä itse ihan hirveästi, ja jotenkin ehkä myös siitä sitten, että miksi pitää olla tämmöisen yhteisöä, koska mä oon aina ollut just semmoinen poikatyttö, mä oon tullut paljon paremmin poikien kanssa toimeen, mulla on ollut paljon enemmän poikia kavereina, varsinkin mikä on tullut pelaamiseen ja kaikkea muuhun vastaavaan. Ja aina välillä, kun on jotenkin semmoista, että nyt pitäisi olla tyttöjen toiminta, niin mä oon jotenkin nähnyt se aina vähän silleen hassuna henkilökohtaisesti, koska jotenkin se tavallaan mut nähtiin ehkä sitten vääränlaisena tyttönä, koska mä en halunnut mennä siihen. Jotenkin nyt tavallaan niin kuin alkuun itsekin olisi, että tarviiko erikseen tämmöistä. Mutta nyt kun on tavallaan ollut yhteisö, missä oikeasti on voinut tutustua muihin samanhenkisiin naispelaajia. Et aikaisemmin mitä on tullut vastaan, niin se, että kun se ei ole silleen normaali, että kaikki naispelaat tulee automaattisesti heti toistakin juttuun. Me ollaan erilaisia ihmisiä, me tykätään eri peleistä. Siellä on hyvinkin paljon kaikkea, mitä tavallaan, että ei automaattisesti tule. Mutta nyt kun on löytänyt sitä niin kuin omanlaista peliseuraa, ihmiset, jotka tykkää samantyyppistä peleistä, ja sitten ei tarvii niinkään miettiä niitä omia sanomisiaan samaa tavalla niin kuin joissain niin kuin poikaporukoissa. Et jotenkin siis sille, että joutuu jatkuvasti miettimään sanoja, että olenko minä se, joka laukaisee jonkun semmoisen seksuaalisen vitsin ilman, että tajuankaan, tai joudunko nyt kuulemaan paljon enemmän. Et jotenkin sitä joutuu silleen vähän himmaamaan itseään. Niin jotenkin tämmöisessä niin kuin tyttöporukassa, niin se tulee täysin eri tavalla vastaan, ja se on jotenkin itselle ollut semmoinen ihana yllättävä uutuus, mitä ei ajatellutkaan, että kuinka tärkeää se on, että löytyy siis silleen samanhenkisiä siinä mielessä. Jotenkin ollut kovasti innostunut nyt tästä meidän toiminnasta, ja me yritetään nyt pikkuhiljaa päästä enemmän näihin live-tapahtumiin, eli sen takia itse olen myös tuossa Vectoramassa tulossa paikalle, FKFllä on piste siellä, mutta just katselin vähän, että miten mä pystyn pitämään sitä auki, koska mä olen tulossa myös itse sinne e-sport-tuomarikoulutukseen, ja on näitä ihania miittejä, mihin olen tulossa mukaan, niin aika vähän kerkeän itse olla siellä standilla, joten ehdottomasti, jos nähdään, niin tulkaa juttelemaan.
Mutta mut se just, että me ollaan vielä siinä mielessä aika pieni, että meillä ei kauheasti ole resursseja. Siis kaikki me, jotka ollaan hallituksessa mukana, niin meillä on just omaa päivätyö, meillä on oma koulu, mitä me tehdään, joten ei ole silleen älyttömästi vielä resursseja, joten yritetään kovasti löytää just niinku lisää uusia innokkaita samanhenkisiä ihmisiä, jotka sitten taas tavallaan pääsee itse tietenkin mukaan tähän meidän niinku toimintaan, mutta sitten taas se, että ne, jotka haluaa olla myös niinku kehittämässä tätä toimintaa, niin ehdottomasti niinku tulkaa mukaan ja työntäkää meidän suuntaan, jos semmoisia ihmisiä löytyy. Ja just tavallaan, että niinku kaikki tämmöiset, tällä hetkellä rahoitus tulee täysin jäsenistä, eli voi olla tietenkin ihan perusjäsen, jos kuuluu meidän tähän niin kuin kohderyhmään, eli on nainen tai sukupuolivähemmistö. Meillä voi tulla kannatusjäseneksi, jos sitten on joku just oma yhdistysyritys, muu järjestö, mikä voi rahoittaa, tai sitten just jos on niin kuin aktiivisia miespelaajia, jotka haluaa myös edistää asiaa, ja jos niin kuin, et me ei myöskään mitenkään syrjitä siitä, että ketkä meidän niin kuin Discord-serverit saa tulla mukaan, tai ketkä saa tulla meidän niin kuin miitteihin tai muihin tapahtumiin. Et me otetaan kyllä niin kuin kaikki ilolla vastaan, että ei ole mitään rajaa, onko sitä, ei katsota sukupuolta tai ikää tai pelaajataitoja tai mitkä pelit kiinnostaa. Et jos vaan kokee halua tulla mukaan meidän toimintaan, niin ehdottomasti kaikki on tervetulleita. Et jotenkin halutaan kauheasti viedä semmoista, niin kuin, pelaaminen on mukava harrastus ja se kuuluu kaikille ilosanomaa eteenpäin. Ja siinä niin kuin, tässä keskittäen tietyllä tapaa se lähti tosi paljon, ehkä enemmän just sillä e-sport-näkökulmalla, että meillä on ollut just hallituksessa ja alkuajoista paljon ihmisiä, jotka niin kuin nimenomaan se kilpapelaaminen oli iso juttu, ja ne tavallaan huomasi kokevansa just sitä vääryyttä, mikä on, että pääsee mukaan siihen toimintaan tai saa niitä samanlaisia mahdollisuuksia. Ja siitä meillä oli itse asiassa viime kesänä loistava puhuja tuolla Assemblyillä, Maria Ruotsalainen Jyväskylän yliopistolta, joka on tehnyt näitä tutkimuksia, ja se puhui meille tasavertaista e-urheilusta. Ja siinä iso juttu, mikä itsellekin niin kuin nousi sieltä, kun aina yritetään sanoa välillä se, että jos nainen on yhtä hyvä, niin kyllä se saa niitä samoja mahdollisuuksia, sillä on sama mahdollisuus päästä joukkueisiin, mutta sitten vaan on se realiteetti siinä, että jos et voi käyttää mikkiä samalla tavalla monin peleissä, jos joudut tavallaan niin kuin ennakoimaan sitä, että miten tiimikaverit käyttäytyy, tai se, että ne potkaisee sut pelistä ihan vaan sillä, että sä oot nainen, niin siinä on tosi vaikea lähteä verkostoitumaan ja luomaan niitä mahdollisuuksia, että sä pääset niihin tilanteisiin, että sä saat mahdollisuuden näyttää, että sä olet hyvä. Niin jotenkin semmoinen niin kuin, semmoinen tietty, ehkä piilotettu naisviha, mitä niin kuin koetaan, tai just semmoisia niin kuin vähän takaperäisiä kohteliaisuuksia, että no me ei yleensä pelata naisten kanssa, mutta sä oot niin hyvä, niin sä saat tulla mukaan. Niin sit alkuun on silleen, että no kiitos, ja sit on silleen, että hei, että nyt kun on tarkemmin miettinyt, niin tää ei ehkä ollut kohteliaisuus siinä määrässä, että mun pitäisi olla iloinen tästä. Että yritetään niinku tunnistaa niitä asioita, ja sit ihan siis naispelaajilla itsessään, siis meilläkin on hyvin paljon opittuja tapoja, että no minä en ole se paha, mutta kun ne muut on vähän outoja, ne pilaa meitä muillekin maineen, niin sekin on väärin. Tai just, että ne pelaa vääränlaisia pelejä. Että jos ne nyt vaan niin kuin näyttäisi, että me ollaan tosissaan tässä ja me ollaan hyviä pelaajia, niin mäkin saisin mahdollisuuden. Niin tavallaan se, että syytetään jotenkin ihmistä, joka ei ole millään tavalla vaikka mukana siinä e-urheilussa. Että nyt se, että kun se pelaa jotain Simsia tai jotain muuta tämmöistä Animal Crossingia, niin nyt se vie niin kuin uskottavuuden minulta naispelaajan. Niin jotenkin niin kuin tavallaan saada semmoinen näkemys, että me ollaan kaikki ihan erilaisia pelaajia. Ja se pelien niin kuin kiinnostuminen ei ole mitenkään sidottu siihen sukupuoleen. Totta kai on tiettyjä, nämä asiat kiinnostaa enemmän tiettyjä henkilöitä kuin toisia, voidaan tehdä jotain laveita viilauksia, mutta taas jotenkin, että niin kuin yritetään tehdä semmoisia isoja yleistyksiä, niin ne nyt on luonnostaan pahasta. Niin sen tyyppisiä asioita, ja yksi, mikä ehkä itselläni on, just kun tulee tämmöistä pelikasvatuksellista näkökulmasta, iso juttu on myös se medianäkyvyys, mikä on hyvä ja huono puoli. Eli nyt ollaan saatu tosi hyvin on artikkeleita siitä, kuinka on vaikka miespelaaja pelannut jonkun naisen tilillä, voidaan käyttää vaikka äänenmuuninta, ja se, että minkälaisia kommentteja se tulee. Eli ei todellakaan puhuta enää sitä pelitaidoista tai niistä sanoista, mitä käytetään, vaan se on nimenomaan niitä oletuksia ja muuta vastaavaa, mitkä niin kuin herättää niitä keskusteluja. Mutta sitten taas se, että oikeastaan ainoat asiat, mitä naispelaajista uutisoidaan välillä, on just näitä negatiivisia näkemyksiä.
Eli nyt jos on vaikka joku perhe, jossa vanhemmat ei vaikka pelaa kauheasti ja niillä on tyttölapsi siellä, joka haluaa sille, että hei, mä haluaisin mukaan tämmöiseen johonkin lanitapahtumaan. Ja ainoat uutiset, mitä ne on nähnyt, on se, että hei, naisilla on välillä vähän ikävät oltavat niissä, niin se myös leimaa sitä sille, että no ei ehkä naisia haluta siihen maailmaan. Niin myös, että meidän pitäisi pikkuhiljaa pystyä uutisoimaan silleen neutraalisti, että hei, se ei ollut joku naispelaaja, joka voitti isosti, vaan oli vaikka suomalainen pelaaja, joka pääsi eteenpäin. Et jotenkin sen, myös sen naissanan pois ottaminen näistä tilanteista voisi olla ihan toisinaan korrekti, että aina ei tarvitse eritellä tiettyjä asioita. Et jotenkin siis näitä pikkuhiljaa, että opitaan tunnistamaan, pidetään ääntä näistä asioista, niin se on meidän yhdistyksellä niin kuin tosi tärkeä asia. Ja se, mitä me tällä hetkellä niin kuin isosti tehdään, on, että me yritetään nyt saada ihmisiä löytää vapaaehtoisia, jotka pääsee meidän kanssa mukaan tämmöisiin isompiin lanitapahtumiin, pienempiin lanitapahtumiin, että me saadaan sitä semmoista niin kuin käytännön näkyvyyttä niihin asioihin. Ja sitten taas, missä meillä tällä hetkellä toiminta on, niin meillä on kuukausittain, meillä pitää semmoinen verkko-Anniina, eli Porin nuorisotyöstä Anniina, semmoisia Monthly Monday-peli-iltoja, mitkä on ollut itsekin muutaman kerran päässyt mukaan niihin, löytänyt ajan ja muistanut olla oikeaan aikaan oikeassa paikassa, niin ne on jotenkin tosi ihania. Siellä aina valitaan, viikkoa aikaisemmin tulee semmoisia peliehdotuksia, ja sitten niihin reagoidaan niillä Discordin emojilla, ja katsotaan, että mikä on suosituin, ja sitä pelataan sitten sillä viikolla, tai siinä kuussa. Ja ne on ollut tosi kivoja. Mulla olisi toiveena, ja yritän löytää itseltäni aikaa ja rytmiä siihen, että kun pääsääntöisesti me ollaan Jyväskylästä, Jyväskylään kirjattu yhdistys, niin se, että me Jyväskylässä voitaisiin aloittaa jonkinlaista live-pelitoimintaa nytten ensi lukukaudella, eli kesän jälkeen alettaisiin löytää jotain kuukausittain parin kuukauden välein olevia tapahtumia, että missä voidaan joko siis mennä yhdessä pelaamaan johonkin, tai sitten enemmän tämmöistä, että tavataan yhdessä, käydään välillä vaikka leffassa, välillä vaikka pakohuoneessa, välillä se on sitä niin kuin itse pelailua, välillä se voi olla jotain ihan muuta. Että pystyttäisiin luomaan myös tämmöistä niin kuin semmoista muutakin pelikaveritoimintaa kuin myös sitä itse pelaamista, mutta varmaan hyvin vahvasti siihen painottuu, mutta siinä on aina se, että kun me ollaan yleensä tosi erilaisia pelaajia, niin taas semmoisen yhden pelin tai pelityypin löytäminen on välillä tosi hankalaa, niin ehkä madalletaan sitä kynnystä siinä myös, että ei luoda liikaa semmoisia ennakkorajoituksia sille, mitä toimintaa halutaan tehdä. Mutta et ne on niitä niinku isoimpia toimintoja, mitä me tällä hetkellä haluttaisiin alkaa tekemään. Ja sit, no meillä on tosi paljon myös sitten Discordissa tulee kyselyjä, eli just ihmiset tekee tutkimustyötä, tehdään graduja, tehdään jotain muita tämmöisiä erinäköisiin kyselyihin, niin meidän Discord-kanava on mun mielestä tosi kiva. Toivottavasti en ole saanut siis kauheasti palautetta siitä, että kuinka paljon vastauksia meidän kautta tulee, mutta just tavallaan, että jos halutaan mielipidettä just nais- ja sukupuolivähemmistöön kuuluvilta, niin tavallaan, että me oltaisiin myös se paikka, mistä niin kuin helpoiten tavoitellaan näitä ihmisiä. Eli vaikka niin kuin osa naisia, jotka joskus olen puhunut meidän yhdistyksestä sillä, että hei, että sä voisit liittyä meidän Discordiin, että sieltä löytyy just peliseuraa tai muuta vastaavaa, niin ne on silleen, että ei, että ihan ok, että mulla on tavallaan pelikaveriporukka. Niin mä toivon, että me ollaan muutakin kuin sitä, että me voitaisiin myös yhdistyä siinä mielessä, että jos me haluttaisiin antaa just sen mielipidettä, on ne niitä hyviä ja pahoja kokemuksia, niin me oltaisiin myös siinä mielessä semmoinen taho, mistä sitten niin kuin pystyttäisiin antaa niin kuin volyymilla sitä niin kuin mielipidettä ja niitä kokemuksia. Et se on niin kuin siinä mielessä tosi tärkeää. Ja siis meillä on myös ihan laidasta laita, että ei me pelkästään just pelaamisesta puhuta siellä. Että jotenkin mä myös tykkään, että kuinka laaja-alainen ilmiö me ollaan, että meillä on niin kuin omia chatteja siellä. Et välillä on ihan just ruokajuttuja, välillä on just omia gaming-setuppeja, että hei, löysin jostain tosi siistin just tämmöisen näppikset, tätä kannattaa kokeilla, tai just, että mietin enemmän tämmöisiä sisustuksellisia asioita tähän mun pelaamiseen ja peliympäristöön, niin sitä voidaan niin kuin jakaa toisille, me puhutaan lemmikeistä ja muuta vastaavaa, että me ollaan siis siinä mielessä just semmoista vaan niin kuin yhtä isoa porukkaa, että hei, löydettiin niitä paljon samanhenkisiä ihmisiä, joiden kanssa olla yhdessä, niin se on ollut jotenkin tosi tärkeää, mutta kyllä siis nyt on niin kuin, yritetään löytää semmoista pysyvyyttä, ehkä tietyllä tapaa aletaan niin kuin juurruttamaan sitä toimintaa, ja siinä isosti olisi sitten tulossa tavallaan se, että lähdetään miettimään, että minkälaisia
rahoituksia me pystyttäisiin alkaa saamaan, tai meille tulee just erinäköisiä puhumiskeikkapyyntöjä ja muuta vastaavaa, niin mitkä olisi semmoisia, niin että kuinka pro bonona ne menee, että kuinka paljon me tavallaan laittaa vaan ihan sitä omaa intohimoa siihen toimintaan, onko meillä joku tietty maksaa tämän verran, kuka sen palkan saa, että meneekö kaikki yhdistykselle vai pystytäänkö me antaa just meidän puhujille tietty palkka ja muuta vastaavaa. Että se on iso, että myös, että jos täällä tuntuu olevan paljon eri hankkeita ja yhdistyksiä ja muuta vastaavaa, niin me voitaisiin mielellään myös niin kuin apua vastaan siinä, että lähdettäisiin kehittämään jotain yhdessä. Että musta tuntuu, että se olisi ihan tosi tervetullutta ja semmoista hyvää tapaa lähteä laajentamaan tätä meidän toimintaa. Että siihen pystyisi saamaan just niin kuin isompi joukko sitten ihmisiä, jotka lähtee tekemään sitä, ja varsinkin, että siihen saisi semmoista tiettyä rytmiä. Mutta joo, siinä on, ja siis pikkusen noista meidän nettisivuista myös voisin vilauttaa, kyllä, löytyy ihan femalegamingfinland.fi-sivun kautta, ja näitä on nyt jonkin verran uudistettu, ja varmaan tullaan vieläkin siis uudistamaan, ja myös lähdetään etsimään uudestaan some-ihmisiä, jotka tykkäisivät lähteä niin kuin tekemään meille somemateriaalia. Voitaisiin tehdä semmoisia aina pieniä pläjäyksiä, mitkä käsittelee erilaisia teemoja. Täältä löytyy näppärästi tämä meidän liity Discordiin -systeemi. Ja itse tykkään tosi paljon. Siellä on, tulee fiksusti säännöt vastaan, kannattaa lukea kaikkea muuta. Ja niihin reagoimalla sitten saa enemmän niitä kanavia auki. Et meillä ei ole toistaiseksi mitenkään jaoteltu sitä, että pitää olla jäsen, että pääsee meidän toimintaan, että me aletaan tässä nyt kovasti kehittää myös sitä niin kuin, jäsenille omaa sisältöä, tai siis sille, että miksi kannattaa tulla jäseneksi, eli meidän jäsenmaksu on just alko uusi kausi tässä, se on 20 yleensä, joskus meillä on tapahtumia, missä on sitten tiettyjä alennuksia, mutta ei mitenkään kallis jäsenmaksu, mutta aletaan myös kehittää siis sille, että meillä jonkin verran on joskus aikaisemmin ollut tämmöisiä pelitapahtumia vaikka meidän Discordissa, mutta nekin on yleensä ollut silleen niin kuin, jotain tämmöinen loliturnaus, mutta siinä ei siis silleen, että sit siellä on joku palkinto, mutta se palkinto on enemmän arvottu, eikä sen perusteella, että kuka sattuu olemaan paras, että yritetään kannustaa sitä, että kaikki pääsee mukaan, niin ne on yleensä tosi avoimia, mutta yritetään myös lähteä kehittämään tavallaan meidän jäsenille ihan omaa sisältöä, että se tavallaan kannustaa siihen, ja se jäsenyys tuo sulle jotain muutakin kuin vaan tietoa siitä, että tuet meidän toimintaa. Mutta et sieltä löytyy sitten niin kun jäseniin liittyminen ja löytyy just hallituksen sähköposti, että jos kiinnostaa tehdä yhteistyötä, niin sinne pystyy laittamaan viestiä tai sitten minulle voi joko ihan siis siihen Poken sähköpostiin tai sitten ihan katja.huttunen@femalegamingfinland.fi, niin löytyy myös, että sinne tulee sitten yhdistyksen kautta oleva sähköposti. Tuossa on missiosta vähän ja meidän hallituksesta, tosin nyt juuri hallituksesta hieman lähti porukkaa pois, koska tulee just näitä opiskelukiireitä ja muuta vastaavaa, niin ei pystytä sitten, niin kuin, että ei vaadita semmoista panostusta, että tavallaan, että ei tarvitse antaa enemmän kuin oikeasti pystyy antamaan, niin ei sidota liikaa toimintaa, mutta meitä löytyy siis just sosiaalista mediasta aika paljon Female Gaming Finland -nimimerkillä, jossain saattaa olla FGF ihan lyhennyksenä, mutta se on mun mielestä yhdistetään johonkin toiseen brändiin, joten sitä ei pystytä suoraan käyttämään lyhenteenä. Mutta joo, tämän näköistä toimintaa meillä on. Halutaan laajentaa. Ehdottomasti nähdään Vectronomassa ihmisiä, jotka sinne on tulossa. Tulkaa nykimään hihasta. Ja on ihan loistavaa, että pääsen kertomaan tästä. Toivottavasti saadaan kauheasti uusia jäseniä.